No niin, hyvää tämmöistä pääsiäisen jälkeistä aikaa taas itse kullekin ja laitetaan vähän YouTubeen saarnaa taas pikkusen tulemaan tästä parilla eri aiheella ja pääsiäinen tietysti luonnollisesti varmaan meni siellä sinä, joka tätä kanssa katsot tai kuuntelet, niin siellä niin kuin siinä muistelossa, että siinä mitä Herra Jeesus Kristus on meidän edestämme tehnyt Golgatan täytettynä työnä, hän sanoi, että se on täytetty ja hän meidän tähden kärsi ja ristiin naulittiin, kuoli ja hän on ylös noussut. Ja tosiaan sinne hautaan on jäänyt kyllä monia sitten tässä aikojen saatossa. Monia on jäänyt aikojen saatossa erilaisia niin sanottuja jumalia ja erinäisiä profeettoja ja mihin on sitten ikinä uskottukin, mutta totisesti Herra Jeesus Kristus on ylös noussut ja hän on tänä päivänä niissä, jotka ovat hänen omiaan, sekä siellä sitten Jumalan oikealla puolella niin sanotusti. Mennään tällaiseen aiheeseen kuin Pyhä sadesekoilu, Apostolien teot 2 ja Joel 2 aiheet. Eli Apostolien teot toinen luku ja Joelin kirja toinen luku, jos otat ne sieltä esille, niin mennään tämmöiseen Pyhä sadesekoilu ja Joelin joukkopsykoosi. Eli tässä on sitten tärkeästä asiasta jälleen kysymys siinä mielessä, että tämä on edelleenkin hyvin ajankohtainen ollut tuossa vielä joitain vuosia sitten erityisesti pinnalla. Puhutaan tämmöistä ehtoosadeliikkeestä ja myöhempi sade ja varhaisempi sade ja niin poispäin. Sinä, joka et näistä hirveästi ehkä, jos et tiedä ja nämä tuntuu vieraalta nämä asiat, niin tässä nyt puhutaan aika lailla tähän, että mitä liittyy semmoiseen karismaattisen kristillisyyden mukanaan tuomiin erilaisiin asioihin ja oppeihin ja miten Raamatusta on sitten väännetty asioita sopiviksi omille liikkeille ja asioille, mutta vaikka ne asiat olisi sulle kenties vieraampiakin, niin suosittelen silti kuuntelemaan ja katsomaan Raamatusta asioita. Aina kun Raamatun avauksia jotain lukee, niin sieltä varmasti aina jotain myös oppii. Oppii kyllä ja jos ei muuta opi, niin jos vastustaa Raamattua ja kaikkia henkeä ja vereen, niin sitten ainakin oppii vastustamaan sitä enemmän, että kukaan ei jää niin kuin paitsi mistään oppimisesta. Eli Raamattu on niin tehokas kirja, että Jumalan puhtaat sanat ovat niin elävät ja tehokkaat, että sanotaan, että kukaan ei jää niin kuin ravinnotta, oli sitten ravinto nyt mihin suuntaan tahansa, sitten suutuit tai ihastuit tai mitä tahansa. Herra suokoon tietysti, että voisit ihastua niihin Jumalan sanoihin ja vastaanottaa Jumalan tarjoaman pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa, uskoa Herran Kristukseen, niin sinä pelastut. Ja näin ollen sitten Jumalan sanatkin tulla sinulle rakkaiksi ja mennä niissä eteenpäin ennemmin kuin jossain muussa. Mutta tämä nyt jälleen tuli sanottua tässä sitten ainakin, niin on sekin sitten sanottu, niin, että miten tätä elämää kannattaa niin kuin suunnata. Mennään tässä eteenpäin tosiaan Apostolien teot luku 2 ja Joel 2. Ja siellä Apostolien teot 2 jakeet 14-21. Apostolien teot 2 jakeet 14-21. Tässä tulee nyt enemmänkin raamatujakeita kohta, sanon ne kertaalleen aina sitten tuosta läpi, mutta sitähän voi YouTube sitä videota vähän kelata sitten, jos haluaa jonkun raamatukohdan erityisesti laittaa itselleen ylös ja näin, niin sitten koitan sanoa sen kuitenkin mahdollisimman selkeästi, että kuulet sitten, jos haluat tehdä jotain merkittyjä asian äärellä. Mutta Apostolien teot 2 jakeet 14-21 on seuraavaa. Mutta Pietari seisoen 11 kanssa korotti äänensä ja sanoi heille, te Juudean miehet ja kaikki te, jotka asutte Jerusalemissa, olkoon tämä teille tiedoksi ja kuulkaa sanani, sillä nämä eivät tule juovuksissa niin kuin luulette. Huomatkaa, että on vasta kolmas hetki päivästä. Mutta tämä on se, joka oli puhuttu profeetta Joelin kautta ja tulee tapahtumaan viimeisinä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan hengestäni kaiken lihan päälle ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkevät näkyjä ja vanhuksenne uneksuvat unia. Ja palvelijoideni ja palvelijattarini päälle vuodatan niinä päivinä hengestäni ja he tulevat profetoimaan ja näytän ihmeitä taivaassa ylhäällä ja merkkejä alhaalla maan päällä. Verta ja tulta ja savu, höyryä tai suitsutusta. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi. Ennen kuin tulee tuo suuri ja merkittävä Herran päivä ja tulee tapahtumaan, että kuka ikinä huutaa Herran nimeä, tulee pelastumaan.
No niin, tässä oli tämmöinen raamatun kohta nyt sitten liittyen tämmöisiin sanon tuleviin tapahtumiin, jotka sitten on haluttu ottaa lähinnä tarkoittamaan tätä hetkeä tai ihan aivan heti tulevaa hetkeä tai jotain, mitä tässä nyt on ollut jo meneillään kuitenkin, että jotakuinkin meidän aikaamme on sitten haluttu saada nämä kohdat näyttämään, ja otan siihen nyt sitten tätä asiaa eteenpäin. Siinä nyt, ehkä jos tarkkasilmäisenä huomasit, katsot jotain raamattuja, niin siellä puhuttiin tästä savupatsaista siellä äsken tuossa sitten, niin ainakin 38 raamatuissa, vaikka se nyt on semmoinen savuhöyry siellä. Jos sillä patsalla nyt tarkoittaa jotain semmoista höyryä, niin ehkä sitten, mutta kuitenkin niin näissä monissa 38 raamattuja ja raamattu kansalle, niin ei ole tuota sitten haluttu pitää aina kiinni tämmöisistä esimerkiksi, mitä Textus Receptus eli pääalkutekstissä on, niin on sitten jätetty pois tätä kohtaa ja muutettu vähän sitä eri tavalla sitten, että siinä on jotain patsaista puhutaan, vaikka siinä nyt on tuommoinen höyry tai suitsutus lähinnä on siinä sitten mukana kuvioissa. Sitä voit verrata eri muihinkin raamatuihin, jossa ei välttämättä aina ole ihan tarkkaan oikein asioita laitettu. Tässä vaiheessa kuitenkin moni tällä tavalla niin kuin, saattaa moni perustoista ja siihen liittyvistä totuista opeista kiinni pitävä juosta päätä pahkaa kreikan kieleen muuttamaan sanoja sopiviksi teologialleen, tottumuksen voimalle, opilleen ja uskolleen, jotkut rahoille ja vaikutusvallalleen. Hakea tähän raamatun kohtaan sitten tähän, missä puhutaan näistä patsaista eli savuhöyrystä, niin apua sitten kreikan kielestä ynnä muusta. Mutta jos nyt kreikan kielellä on jotain merkitystä yleensä nyt tässä raamattukielellä, niin kuin niin kovasti jotkut haluavat painottaa, en sano, että sillä niin hirveästi olisi paljon sen enempää kuin monilla muillakaan kielillä, niin tuo sana pilari tai patsas, niin se on stuulos, ja höyry on sitten taas kreikassa atmis. Siitä voi kuitenkin nähdä, että on kyseessä aivan eri sanat, ja silloin on kuitenkin hyvä olla silloin tarkkana näiden raamatun asioidenkin äärellä, että mitä laitetaan minnekin, koska ehkä jossain joku sana tai tämmöinen niin tuntuu hyvin merkityksettömältä, että mitä tuommoista yhdestä sanasta, että nyt sitten viilataan pilkkuja ja kirjaimia sanoja tuolla sitten, että onpa tarkkaa touhua. No joo, mutta kun siinä on usein se merkitys vaan sitten, että niillä on joku viitemerkitys johonkin muuhun kohtaan raamatussa, niin se saattaa kadottaa useita viitteitä, sekoittaa jotain selkeitä oppia, käsitystä, ymmärrystä raamatusta ja näin, niin siinä mielessä on tärkeää, että koska Jumala on tarkoittanut sanansa kuitenkin ihan puhtaana ja säilytettäväksi, niin ettei niitä lähdetä millään tavoin ronkkimaan, koska se aina sitten jotain muuttaa siellä kuitenkin, jotain rakenteita ja niin poispäin. No pitkästi ja lyhyesti näistä jakeista, mitä luin, voi sanoa, että 99% raamatun kirjoittajista, kommentaattoreista, kääntäjistä, opettajista uskovat, että Joel 2:28-32 täyttyi apostolien teot 2, eli että se olisi täyttynyt jo silloin. Eli, ja sitä uskotaan, niin kuin, että nytkin ollaan siinä samassa kuviossa tosiaan mukana. Mutta tosiaan suurin osa erilaista raamatun kommentaattoreista ja muista niin väittävät, että nämä Joel toinen luku, jakeet 2:28-32 täyttyi apostolien teot 2 luvussa. Ja sen tähden jakeiden 19:20 ja 30 ilmiöt tulee hengellistä. Eli niitä ei voi ottaa kirjaimellisesti, koska ne täytyy hengellistää sen takia, jotta saadaan koko soppa mahtumaan sinne apostolien teot 2 sitten, niin silloin täytyy ottaa tämmöinen hengellistäminen siihen ja silloin tämmöinen kirjaimellinen ymmärrys raamatusta, niin sitten laitetaan lähimpään roskikseen. Tämä on usein ollut tapana monessakin asiassa. Silloin kun tehdään poikkeama tästä selityksestä, niin ainoastaan jakeiden 19:20 sallitaan viitata tämän ajan loppuun, ja että jakeet 16-18 olisivat täyttyneet helluntaina. Joillekin tämä merkitsee sitä linjaa, että kuningaskunta on nyt täällä ja leviämässä, ja että Jumala on sanoutunut irti poliittisesta Israelista lopullisesti ja ikuisesti. Joillekin tämä on merkinnyt ja merkitsee sitä, että ainoa kuningaskunta,
joka tulee koskaan olemaan täällä maan päällä, on hengellinen kuningaskunta. Sitä lauletaan ylistyslauluja, kaikenlaista, oh worship, worship, ja nyt kuningaskunta on täällä, ja me hallitsemme, ja Herra hallitsee, ja kaikenlaisia tämmöisiä juttuja. Katson tuosta ikkunasta ulos, niin ei se kyllä siltä näytä, eikä sukavaa päivän lehden, tai katsot jostain tabletista tai kännykästä päivän uutiset, niin täällä mitään kovin Kristuksen rauhan kuningaskunta ainakaan näytä kyllä olevan. Aina sitä voi äärimmillään kokeilla, menee vaikka Korkeasaareen ja pistää käden sinne jonkin leijonan häkkiin, että onko siellä rauhanvaltakunta meneillään nyt sitten, mutta älä nyt tee kuitenkaan sillä tavalla. No, he väittävät sitten tosiaan, että jotka sanovat, että nyt on tänne hengellinen kuningaskunta täällä meneillään, että se olisi alkanut Joelin toisesta kirjasta ja täyttynyt sitten apostolien teot toisessa luvussa. Ja esimerkiksi seuraavia historian henkilöitä on semmoisia, jotka ovat uskoneet tällä tavalla, että nyt se on sitten se kuningaskunta jo tänne niin sanotusti tuosta tänne nytkähtänyt, niin ovat sitten olleet semmoisia kuin Calvin, Eusebius, Augustinus, Athanasius, kommentaattori Matthew Henry, Justinus Marttyyri, John Wesley ja monia muita. Ja jokainen pappi ja piispa roomalaiskatolista kirkosta viimeiset yli 1500 vuotta. Heillähän tietysti katolisessa kirkossa oli sitten aina tämä kuningaskunta päällä siellä, kun oli Kristuksen sijainen tämä paavi. Ja kun paavi tuli konklaaviikin sinne, sitten ihan aina aikoinaan aina keskellä kuulutettiin siellä sitten verbum incarnatum, eli siellä tuli sitten sana inkarnoituneena sitten mukamassa. Siellä, ja siellä oli sitten katolinen rauhavaltakunta, todella rauhavaltakunta, inkvisitioineen ja kaikki ne kauheuksineen, mitä sitten onkin tehnyt, onkin katolinen kirkko kaikenlaista toisin uskoville ja juutalaisille ja noidaksi väitetyille ja vaikka mitä kähmintää ja kaikenlaista salaliittoja ja muita kauheuksia se on pitänyt sisällään. Ja Juudean miehet ja kaikki te, jotka asutte Jerusalemissa, jae 14. Kyseessä oleva tilanne liittyy juutalaisiin. Yhtään kristittyä ei ole näköpiirissä. Sana asutte viittaa tässä hajallaan oleviin juutalaisiin, jotka olivat tulleet juhlille, mikä on ilmeistä jakeessa 5. Ja siellä oli asumassa Jerusalemissa juutalaisia, hurskaita miehiä, jokaisesta kansasta taivaan alla. Sillä nämä eivät ole juovuksissa, koska oli kolmas hetki päivästä, jae 15. Mutta tämä on se, joka oli puhuttu profeetta Joelin kautta, jae 16. Nyt pohja putoo pois tässä. Tämä on otettu pois kommentaattorien toimesta tarkoittamaan jakeiden 1-5 kieliä. Virhe näyttää sinänsä hyvältä. Jakeiden 6, 12, 16 ja 33 sana tämä on laitettu viittaamaan edellä mainittua. Teeskennellään, että tämä on se, lainausmerkeissä tämä on se, tarkoittaisi Joel 2 täyttymystä. Uskotellaan, että Joel 2, 28-32 olisi täyttynyt viimeiseen kirjaimeen, ainakin apostolien teot, toinen luku 17 ja 18. No, kohta 1. Henkeä ei ollut vuodatettu kaiken lihan päälle missään apostolien teot 2. Henki täytti 12 miestä tai 120 opetuslasta, ja henki ei ollut sen enempää vuodatettu 3000 käännynnäisen päälle kuin apostolien teot 17.34 käännynnäistä. He saivat pyhän hengen lahjan, apostolien teot 2, 38, 39, mutta mitään vuodattamista ei koskaan tapahtunut. Kohta 2. Henkeä ei ollut vuodatettu kaiken lihan päälle, missään Uudessa testamentissa, ennen tai jälkeen helluntain. Uudesti syntynyt Jumalan lapsi on syntynyt hengestä, eikä ole lihassa. Roomalaiset 8 ja 9. Henki ei edes kosketa uskovan lihaa hänen uudessa syntymässään. Kolossalaiset 2, 11-14. Kolossalaiset 2, 11-14. Sillä kyseessä on hengellinen ympärileikkaus, roomalaiset 7. luku, jakeet 4 ja 5, joka on tapahtunut ruumiin sisäpuolella. Kohta 3. Kukaan ei uneksu mitään unia apostolien teot 2. Katso jakeet 17-18 ja sanat, he profetoivat, eivät ole Joel toinen luku jakeessa 29. Kohta 4. Jos tässä ei ollut vielä tarpeeksi, niin kristitty, joka uskoo Jumalan sanat, voi huomioida, että a.
Apostolien teot 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja niin edelleen. Ei löydy mitään savupilareita joissain raamatuissa laitettu, siis tuo sana patsas sinne, niin sieltä ei löydy mitään semmoisia pilareita. B. Missään kohta apostolien tekojen kirjassa ei ole täyttymystä pimeästä auringosta tai verisestä kuusta. C. Joel puhuu pelastuksesta Sionin vuorella, Joel 2.32, jossa temppeli oli, ja Jerusalemissa, Joel 2. luku, jae 32, jota hengellisesti kutsutaan Sodomaksi ja Egyptiksi, ilmestyskirja 11.8. Ilmestys 11. luku ja 8. Sinun on parasta lukea koko Raamattu ennen kuin yrität opettaa ketään, ei edes apostolien teot 2. Jotkut ovat niin innokkaita todistamaan, että he tietävät, mitä tämä tarkoittaa, että he ripustavat tämä sanan apostolien teot 2.16, apostolien teot 2.1-5 ilman järkevää syytä tehdä niin. Missä Joel puhuu siitä, että joku puhuisi kielillä, Joel ei puhu syöksyvästä, väkevästä tuulesta, eikä tulisista jakantuneista kielistä, eikä edes muista kielistä missään koko kirjassaan. Se, mitä Pietari on sanomassa, on: minä kerron, mitä Joel sanoo, on tämä. Tämä on se, joka oli puhuttu profeetta Joelin kautta. Se, mitä Pietari lainaa Israelille, ei ole apostolien teot 2.1-6 profetia, vaan ennemminkin profetia muista asioista, joista Joel sanoi, että ne tapahtuisivat viimeisinä päivinä, jae 17, viimeisinä päivinä. Apostolien teot 2, toinen luku, jakeet 1-6, on valmistautuminen viimeisiin päiviin, ja asiat, jotka seuraavat, löytyvät läpi Vanhan testamentin useista jakeista. Suuri ahdistus ja Herran päivä ovat aiheasioina lähes 2/3 osaa Vanhasta testamentista. Jotkut väittävät, että Vanhasta testamentista ei löydy mitään niin kuin tulevaa profetiaa, eikä semmoista, että ne on kaikki vaan siellä tapahtunut ja niin poispäin. Mutta siis Vanhasta testamentista löytyy valtavasti asiaa tulevista tapahtumista ja profetioista ja niin poispäin, että on täyttä puppua väittää muuta, mutta porukka, joka sitten uskoo, että nyt on tämä kuningaskunta täällä ehkä kirkon muodossa tai jonkun tietyn seurakunnan lahkon tai poppoon muodossa, ja Herra hallitsee nyt täällä näin kuningaskuntansa kirkkonsa kautta, niin aivan niin kuin pimeässä koko porukka. Tätä porukkaa on ollut ja on paljon, ja varmaan riittää, ja he on eksyksissä todella rankasti. Älä anna sokeiden taluttaa itseäsi turhaan mihinkään kuoppaan, ollenkaan siinä pittiin, vaan tartu näihin Jumalan selkeän opin ja puhtaan sanan asioihin, niin ei tarvitse lähteä tämmöisiin outoihin kuvitelmiin mukaan ja tämmöisiin hengellistettyihin selityksiin. Pietari ei sanonut, että nämä asiat ovat täyttymys siihen, mitä Joel sanoi, ja tämä on se, mitä hän haluaisi sanoa, jos hän viittaisi jakantuneisiin kieliin, väkevään tuuleen ja puhuttuihin kieliin, Joel 2 täyttymyksenä. Itse asiassa muut kielet ovat Jesaja 28, luku 11-12 täyttymys, ei Joelin. Israelille on tässä annettu toinen mahdollisuus mennäkseen Kristuksen rukouksen Luukas 23.34 mukaan. Israel epäonnistui hänen ensimmäisen tulemuksensa kohdalla odottaen poliittista kuningaskuntaa. Pakanat epäonnistuivat hänen toisen tulemuksensa kohdalla odottaen hengellistä kuningaskuntaa. Katso vaikka roomalaiset 11. luku, jakeet 20-34, roomalaiset 11, jakeet 20-34. Olemme tässä tekemisissä uuden kuningaskuntatarjouksen edessä, apostolien teot 7 asti. Nyt kannattaa olla tarkkana, minkälaista kuningaskunnasta missäkin on kyse. Jos Sanhedrin korkein juutalainen neuvosto, tuomioistuin, olisi virallisesti katunut ja hyväksynyt Kristuksen, he olisivat menneet Gehennaan ja täyttäneet 5 Mooses 21. luku, jakeet 1-9. Tämän jälkeen ilman seurakuntaruumiin mysteerion ilmestymistä Danielin 70 viikkoa olisi alkanut, jota olisi edeltänyt Salomonin laulujen 2:10-13, Jesaja luku 26:19-21 ja Psalmi luku 50 jakeet 1-10 tempaus. Viimeiset päivät olisivat voineet päättää Israelin historian apostolien 1-7 välillä, ja meidän tätä paavalilaista Jumalan armon evankeliumin aikaa ei olisi edes tullut.
missä nyt eletään. Tämä on vähän niin kuin, ei missään lue näin, mutta tämmöinen niin kuin varasuunnitelma tai tämmöinen. Me ollaan nyt vähän tälleen, kun juutalaiset töppäs siellä ja ketä sitten olikin, ja että ristiinnaulitsijainet, niin homma meni puihin. Eikä ne ollut sen jälkeenkään vielä, vaikka oli mahdollista tehdä parannus siinä apostolien teot toinen luku paikkeilla, niin ei silti halunnut tehdä sitten vielä semmoista kansallista parannusta. Niin tota, nyt ollaan tässä sitten, nyt pelastutaan armosta, uskon kautta Raamatun Jeesuksen Kristukseen, sen aikaa, mitä tämä nyt kestää, tämä paavalilainen Jumalan armon evankeliumi aika. Ja voi että tuolla Suomessakin riittää ja muualla näitä kaikenlaisia varapaavaleita on ukkoa ja akkaa selittämässä kaikki, ei se paavali, ei se oli silloin ennen vanhaa, ei ne paavali juttu enää pidä paikkaansa. Ja aina niin kuin sysätään sitä paavalia sivuun, kuka korvaa paavali, kun jää tyhjiö, se aina täyttyy jollakin. Sinne tulee joku koulutettu typerys, joka on saanut jotkut paperit jossain sitten hankittua itsellensä sitten ja selittää jotain ihan täyttä roskaa, kuin mitä paavali on Raamatussa selittänyt. Ja hän sitten korvaa niin kuin tämän paavali joku pappi, papitar tai joku teologi tai teologitar, ihan mitä tahansa. Mutta kaikenlaisia koulutettuja, hyvin palkattuja roskanpuhujia, valheenpuhujia on ja niihin löytyy rahaa ja aikaa semmoisiin ihan pilvin pimein. Mä luen vielä tämän lopun uudestaan. Olemme tässä tekemissä uuden kuningaskuntatarjouksen edessä apostolien teot 7 asti. Jos Sanhedrin korkein juutalainen neuvosto tuomioista olisi virallisesti katunut ja hyväksynyt Kristuksen, he olisivat menneet Gehennaan ja täyttäneet 5 Mooses 21:1-9. Tämän jälkeen ilman seurakuntaruumiin mysteeri on ilmestymistä. Danielin 70 viikkoa olisi alkanut, jota olisi edeltänyt Salomonin laulujen, eli niin sanottu korkea veisu, 20:13, Jesaja 26:19-21 ja psalmi 51:10 tempaus. Viimeiset päivät olisivat voineet päättää Israelin historian apostolien teot 1-7 välillä, mutta koska ne eivät, niin ne on sijoitettu Jumalan toimesta aikojen loppuun, jolla ei ole tiedettyä aikarajaa täydellä varmuudella. Eli aikojen loppuun toiseen tulemukseen ja näin sinne. Ja ei ole tarkkaa tämmöistä tiedettyä aikarajaa, enkä minä mene sitä tässä veikkailemaan ollenkaan, mutta kyllähän se sieltä lähestyy koko ajan. Se nyt on selvä, kun aika menee eteenpäin, niin se on ainakin yksi selkeä juttu. Itse asiassa apostolien teot 2:1-6 on lähempänä Hesekiel 39:29 täyttymystä kuin Joel 2:28-32. Sillä tässä ainoastaan Israelin huone on mainittuna ja Pietari päättää viestinsä, tietäköön varmasti koko Israelin huone, jae 36. Katsotaanpa vielä, mitä Joella on sanottavaa, ennen kuin tulee tuo suuri ja merkittävä Herran tulemuksen päivä, jae 20. Kohta 1. Vapahdus ei voinut olla Kolkatalla, vaan se olisi kaupungin sisäpuolella, hebrealaiset 13:13, Siionin vuorella. 2. Pelastus tällä kertaa, apostolien teot luku 2 ja 21, oli vapahduksen muodossa, Joel 2, toinen luku, jae 32. Ja 3. Ne, jotka pelastuisivat, olisivat jäännöstä, Joel toinen luku jäi 32, samalla tavoin kuin jäännöksenä ilmestys 12:17, Sakaria 8:6-12, Sefania kolmas luku jäi 13, Aamos viides luku jäi 15 ja monissa muissa kohdissa. Kohta 4. Varhaisempi ja myöhäisempi sade, joita kutsutaan aiemmaksi sateeksi ja myöhemmäksi sateeksi, Joel toinen luku jäi 23 ja apostolien teot kakkosessa, ei voida yhdistää toisiinsa edes hydraulisella liittimellä. Varhaisempi ja myöhäisempi sade lankeavat ensimmäisessä kuussa. Joel toinen luku ja 23 mukaan ja helluntai on vasta toisen kuukauden jälkeen. Eli kuukaudetkaan ei tuossa täsmää. Sen tähden kaikki tämä humpuukki varhaisesta ja myöhäisestä sateesta viitaten Pyhän Hengen ensimmäiseen adventtiin ja 1900-luvun helluntai-herätykseen ovat räikeä valhetta ja tahallista valehtelua Pyhän Hengen omia sanoja vastaan, jotka hän kirjoitti. Et voi uskoa koko Raamattua ja allekirjoittaa muista moskaa. Joel 2:23, sade tulee Siionin lasten päälle, jae 23. Ja se lankeaa heidän vehnäpelloilleen ja rypäle viinitarhoihinsa, jae 24. Niin, että he saavat hyvän sadon, jakeet 22-26. Jakeessa ei näy missään, että aiempi sade ja myöhempi sade, jae 23, niillä olisi mitään tekemistä sen kanssa, että joku vuodattaa mitään henkeä kenenkään päälle ennen, jälkeen tai helluntain aikana. Meidän täyden evankeliumin ystävämme ovat langenneet johonkin kuoppaan Origeneksen ja paavien kanssa, edes tajuamatta mistään mitään. He ovat imeneet Israelille annettujen lupausten verta,
hengellistäen ne ja laittaneet ne sopiviksi itselleen. Vampirismia. Tämä vampirismi verenimeltä on tyypillistä monille eri kulteille ja lahkoille. Oi, olemme uusi Israel. Oi. Olemme hengellinen Israel. Oi. Olet Kristuksen morsius kirkossa, kirkkoruumissa tai seurakuntaruumissa oleva pyhä Jumalan lapsi. Hengellisellä ympärileikkauksella leikattu, hengellä kastettu. Hänen perillisensä. Eli et ole mitään Israelia tai hengellistä Israelia. Jos niin ajattelet, niin silloin olet varmastikin joku hereetikko, lahkolainen. Tai sitten jos et ole pelastunut, niin sitten helvettiin menossa. Mutta joka tapauksessa niin se on ihan humpuukia ja sillä ottaa varmasti saa niin kuin, minä en ole syyttämässä nyt ketään lahkolaiseksi, hereetikoksi tai eriseuraiseksi, mutta tällaisella opilla ja ajattelulla vedät itsesi Jumalan maailmoissa sinne. Jos olet yhtään rehellinen, niin sano Jumalalle ylö rintaasi, anteeksi, olen hereetikko tai lahkolainen tai eriseurainen, niin kuin Raamatussa varoitetaan, niitä on olemassa. Ja tällä opilla on yksi semmoinen seuraus, jolla sinä menet sinne ja olet siellä. Tee parannus. Amen. Kyllä, ainoa kerta kun Jumalan henki vuodatetaan kaiken lihan päälle, tulee olemaan jälkeenpäin Joel 2.28. Huomaa kuinka tämä oli apostolien teot luku 15, jakeet 16-17, kun Jaakob puhui pakanoiden kääntymisestä milleniumissa. Jälkeenpäin on ahdistuksen ajan jälkeen, katso esim. Hebrealaiset luku 8 ja 10. Niinä päivinä, sanoi Joel 3. luku, jakeet 1 ja 2, Israel on lunastettu ja uudelleen asetettu. Luukas 1. luku, jakeet 68-79. Ja ilmiö, joka liittyy tämän ahdistuksen ajan viimeisiin päiviin, on kuvattuna yksityiskohtaisesti Joelin kirjassa luvussa 3, jakeet 9-21. Kuka ikinä huutaa Herran nimeä, tulee pelastumaan, jae 21. Jae on usein linkitetty roomalaiset 10.13 todistamaan, että Pietari on tässä saarnaamassa pelastussuunnitelmaa. Joka tapauksessa näin se ei ole. Voit huomata, että apostolien teot 2.21 on lainaus Joelista. Ei Joel eikä Simon Pietari tienneet tässä vaiheessa niistä asioista, jotka liittyvät verisovitukseen syntisille ja siihen, mitä tulee sieluun hengelliseen ympärileikkauksen kautta. Kolossalaiset 2. luku, jakeet 11 ja 12. Katumus ja syntien anteeksiantamus, Luukas 24.47, ovat tuttuja asioita heille ainoastaan siihen, mitä tulee Johannes Kastajaan. Vertaa vaikkapa Markuksen evankeliumi 1. luku jäi 4 ja apostolien teot luku 2 jäi 38. Kun Pietari on Korneliuksen kotona, joutui hän melkoiseen hämmästykseen oppiessaan, että syntien anteeksiantamus voidaan hankkia ainoastaan uskolla. Apostolien teot 10. luku jäi 45. Tämä näyttää jälleen sen, että asiat voivat olla olemassa tiedostamattakin, ja totuuden ilmestymisen ajalla on vain vähän tekemistä totuuden alkuperän kanssa. Näin. Eli tulevista asioista on kysymys siinä, ja Raamatussa on paljon asioita, jotka liittyvät tulevaan. On ihmisiä, jotka haluavat tietää tulevia asioita, haluavat tietää, miten minulle käy ja miten tässä elämässä käy. Ja ihmiset ajattelevat näitä enemmän tai vähemmän, joka tapauksessa heillä mielessä. Ja turha katsoa horoskooppeja, ennustajia ja kaikenlaisia, oli sitten kristillisiä tai muiden uskontojen kaikenlaisia selittelijöitä ja profeettoja ja puliveivareita ja huijareita ja vaikka mitä, joita liikkuu tuolla pilvin pimeen ja mitä enemmän aika menee eteenpäin, sitä enemmän niitä varmasti tulee, ne ei ainakaan vähene. Ja kaikenlaisia valheeksyttäjiä ja muita. Mutta Jumalan pyhän Raamatun, erityisesti AV 1611, auktorisoitu versio 1611, puhtaat Jumalan sanat, selkeä oppi ja kaikki on siellä. Siellä on menneet, tulevat, nykyiset ja sieltä löydät kaiken riittävän ja tarvittavan sinun elämääsi ja jokaisen elämään. Että olit sitten kuka tahansa, mistä tahansa uskonnosta tai uskonnottomuudesta, olit sitten pelastumaton kristitty tai buddhalainen tai muslimi, islamilainen, hindulainen tai mitä tahansa sintolainen tai ateisti tai jotain mitä tahansa muuta. Jumalan kaikki riittävä ilmoitus
Puhtaat Jumalan sanat, KJV 1611. Varma, johon voit uskoa ja luottaa. Kaikki muu voi laskea vessanpytystä, mikä on ristiriidassa tämän kanssa. Voit huoletta laskea vessanpytystä. Ihan sama, mitä sinulle sanovat sinun jo papit, papittaret tai imaamit tai rabbit tai mitä sitten löytyykin, munkkeja tai muita ja tämmöisiä krishnamunkkeja, mitä tahansa löytyy. Ne on aivan pelkkää roskaa siihen verrattuna, mitä Jumala on todellakin sanonut ja antanut, ja ne kannattaa lukea roskaksi. Tarkkaan sanoen Raamatussa, kun puhutaan tuossa tässä yhteydessä roskasta, niin lannaksi, sonnaksi. Sonnan veroista haiseva asia ovat, mutta sitten on olemassa hyvän tuoksuista asiaa ja Jumalan puhtaita sanoja, niin niissä vaan eteenpäin nyt, kun vielä aikaa ja elämää täällä itse kullakin, mitä sitten sattuu olemaan. Näin, mutta menestystä sinulle jälleen valintoihin ja elämääsi ja niin poispäin, ja palataan taas tuossa asiaan sitten. Hei!